Alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. On toivottavaa, että kukin kysymys on osoitettu yhdelle paikalla olevalle ministerille. Edustaja Piritta Rantanen, olkaa hyvä. Puhemies! Hallituksen kärkilupaus oli työllisyyteen panostaminen. Lupasitte 100 000 uutta työllistä. Te olette räikeästi rikkoneet tämän lupauksen ja saldonanne onkin tällä hetkellä -78 000 työllistä. Suomi onkin siis pian työttömyyden kärkimaa. Uusimmissa tilastoissa Suomi on jo ohittanut Kreikan työttömyysluvuissa. Tämänhetkisen ennusteen mukaan pian ohittamassa on myös Espanja. Suomen työttömyys ohittaa myös Euroopan maiden koko keskiarvon. Työttömyys lisää ihmisten epävarmuutta ja epäluottamusta. Työttömyysennustetta on jälleen kerran jouduttu rukkaamaan huonommaksi. Työttömyyden kasvu ja talouden sakkaaminen kulkevat käsi kädessä. Talouden taantuma alkoi rakentamisesta, mistä me varoitimmekin, mutta sittemmin vaikutukset ovat levinneet lähes joka alalle. Kysynkin ministeri Marttiselta, miten kärkilupaus työllisyydessä voi muuttua kärkisijaksi työttömyydessä näin nopeasti? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia paljon, herra puhemies. Se, että kansainvälinen suhdanne on koetellut hyvin vaikeasti Suomea, se hyvät kollegat oikeastaan korostaa vain yhtä asiaa ja sitä, että me emme ole kyenneet uudistamaan Suomea ja taloutemme rakenteita riittävällä tavalla. Useat hallitukset ovat epäonnistuneet tässä ja kuorma on jäänyt paljon taas vastaavasti meille tehtäväksi. Ja sen takia taas vastaavasti me viemme eteenpäin näitä keskeisiä uudistuksia, joilla suomalaisten PK-yrittäjien näkökulmaa työllistää lisää saadaan vahvistettua. Kevennämme verotusta, sujuvoitamme luvitusta, panostamme tutkimuksen ja tuotekehitystoimintaan. Teemme merkittäviä toimenpiteitä, jotta voidaan taas näkymää parantaa. Ja tällä hetkellä me näemme sen, että viimeistään ensi vuonna työllisyys kääntyy jo selkeästi parempaan suuntaan. Kiitoksia. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä tähän aiheeseen liittyen, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Piritta Rantanen, olkaa hyvä. Herra puhemies, taas niitä lupauksia. Pitkäaikaistyöttömyys Suomessa on kasvanut merkittävästi ja suhdanne koko Euroopassa on sama. Sain tiistaina vierailla Äänekosken uudessa Kertopuu-tehtaassa, joka aloittaa ensi vuonna toimintaansa, mikä on erittäin hienoa. Samaan aikaan viereinen vaneritehdas lopettaa. Keskustelin tämän tehtaan pääluottamusmiehen kanssa, joka kertoi ihmisten suuresta pelosta ja huolesta siitä, että löytyykö työpaikkaa, riittääkö ammattitaito ja mitä voi tehdä, kun te olette uudelleenkouluttautumismahdollisuudet vieneet. Mitä te, hallitus, tarjoatte näille ihmisille juuri tällaisessa tilanteessa? Me olemme SDP:ssä aidosti huolissaan näistä ihmisistä. Kuinka aiotte, ministeri Marttinen, huolehtia siitä, että työttömät pääsevät töihin ja että työttömyys ei muutu pitkäaikaistyöttömyydeksi, jossa olemme jo lähellä 90-luvun laman karmeita lukuja? Mitä aiotte tehdä, ettei työttömyys muutu pysyväksi osattomuudeksi tässä yhteiskunnassa? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia paljon, herra puhemies. Ensinnäkin tästä edustaja kysyi tai viittasi metsäteollisuuden tilanteeseen. Niin näissä tilanteissa, missä vastaavasti Suomeen on tullut näitä vakavia uutisia, niin muassa tänä kesänä heinäkuun lopulla vierailin Lappeenrannassa viipymättä sen jälkeen, kun paikkakunnalle oli tullut vakavia uutisia siitä,
jossa UPM ilmoitti sulkevansa taas paperin tuotannon. Minusta se on ensimmäinen asia, että valtiovalta menemällä paikan päälle, käymällä keskustelua paikallisten toimijoiden kanssa, kaupungin kanssa, hakee niitä yhteisiä ratkaisuja. Ja näissä tilanteissa, joissa äkillinen rakennemuutos koskettaa hyvin voimakkaasti yksittäistä paikkakuntaa, meillä on olemassa työkaluja, joiden mukaan toimitaan. Kukaan tämmöiseen tilanteeseen joutuva, työttömäksi jäävä henkilö ei jää yksin. Tästä pidetään huolta. Työllisyysalueet vastaavat laajasti työllisyyden hoidosta alueilla, ja itse asiassa huomenna aamulla olen kutsunut kaikki työllisyysalueen johtajat tänne Helsinkiin ja käymme läpi alueellisen tilanteen ja katsomme yhdessä, että mitä vielä uusia toimenpiteitä tässä tilanteessa on välttämätöntä tehdä. Kiitoksia. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Työllisyystilanne on tällä hetkellä Suomessa todella heikko. Ja on totta, että kansainväliset suhdanteet tähän vaikuttaa. Mutta ministeri, kysymys kuuluu, että onko olemassa jokin sellainen kansainvälinen suhdanne, joka vaikuttaa nimenomaan Suomeen, mutta ei vaikuta meidän verrokkimaihin. Nimittäin miten on mahdollista, että juuri Suomen työllisyyden kehitys on Petteri Orpon hallituksen aikana ollut kaikista heikointa? Siis itse asiassa, jos meidän työllisyysaste olisi kehittynyt samalla tavalla kuin muu EU teidän hallituksen aikana, niin Suomessa olisi jopa 90 000 työllistä tällä hetkellä enemmän. Tai jos se olisi kehittynyt esimerkiksi samalla tavalla kuin Ruotsissa tämän hallituksen aikana, niin meillä olisi jopa 50 000 työllistä enemmän tällä hetkellä. Ministeri Marttinen, mikä on se sellainen kansainvälinen suhdanne, joka koskettaa nimenomaan Suomea, mutta ei Ruotsia tai meidän muita verrokkimaita? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, herra puhemies. On näin, että Suomi pohjoisena Euroopan maana, niin on rehellistä myös todeta, että turvallisuuspoliittinen tilanne on vaikuttanut myös meihin itse asiassa voimakkaammin kuin mitä taas moniin muihin Euroopan maihin. Me kärsimme yhtä lailla Ukrainan hyökkäyssodasta, me kärsimme tästä euroalueen talouden heikentymisestä, mutta oikeastaan minusta nyt olennaista ei ole vaan katsoa niitä kengänkärkiä, edustaja Lindtman, vaan pohtia sitä, että mitä me voimme tehdä, jotta taas vastaavasti päästään tästä tilanteesta eteenpäin, millä toimenpiteillä voidaan suomalaisille yrityksille luoda vahvempaa näkymää talouteen. Ja näitä päätöksiä tämä hallitus on tehnyt viime keväänä riihessään, päättänyt merkittävistä uusista veroratkaisuista. Tänä syksynä eduskunta saa toimestani vielä uusia työmarkkinaratkaisuja käsittelyyn. Me teemme hyvin laaja-alaisesti toimenpiteitä, jotta nimenomaan suomalaisyrityksille saadaan vahvempaa näkymää työllistää ja investoida. Ja kuten totesin, niin meillä on jo olemassa onneksi positiivisia signaaleita Suomen taloudessa, ja nyt on olennaista ja tärkeää saada tätä näkymää vahvistettua. Kiitoksia. Edustaja Lohikoski, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kokoomus lupasi, että suomalaisiin yrityksiin syntyy 100 000 uutta työpaikkaa. Te, pääministeri Orpo, lupasitte näin ennen eduskuntavaaleja. Teidän hallituskautenne aikana kuitenkin työttömien määrä on kasvanut valtavasti, eikä suunta näytä kääntyvän. Ja erityisen rajusti on kasvanut nuorisotyöttömyys. Alle 30-vuotiaita työttömiä on jo yli 75 000. Monilla heistä ei ole lainkaan työhistoriaa, jolloin esimerkiksi nuorten työpajatoiminnan ja palkkatukityöllistämisen tarve korostuisi, ja näistä hallitus on kuitenkin leikannut samalla työttömyyden kasvaessa. Myös jatkuvat koulutusleikkaukset rapauttavat työllisyyskehitystä pidemmällä aikavälillä. Yrityksille valmisteltava työllistämisseteli voi olla osa ratkaisua, mutta nuorisotyöttömyyden hätätila vaatii paljon laajempia toimenpiteitä, ja kysynkin, onko hallitus valmis vahvistamaan sekä yritysten että myös kuntien ja kolmannen sektorin edellytyksiä nuorten työllistämiseksi? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, herra puhemies, ja edustajalle kiitos erittäin tärkeän kysymyksen esille nostamisesta. Uskon, että nuorisotyöttömyyden ratkaisuun ja siihen haettavat toimenpiteet ovat asia, joka yhdistää tätä salia. Meillä voi olla erilaisia painotuksia puolueiden välillä, mutta me kaikki tiedämme ja ymmärrämme sen hyvin,
miten rajut vaikutukset nimenomaan työttömyydellä nuorten ihmisten osalta voi olla. Ja sen takia on sekä tämän maan kannalta että inhimillisesti äärimmäisen tärkeää, että mahdollisimman monen nuoren tämä alkanut työttömyysputki saadaan katkaistua. Tämän takia hallitus on ottamassa käyttöön uutta työllistymisseteliä, jolla pystytään tukemaan ennen kaikkea näiden nuorten työllistymistä, joilla on matala koulutustausta tai vain vähän työhistoriaa. Näin ollen siis päästään tässä vaikeassa tilanteessa auttamaan juuri heitä, joiden tilanne työmarkkinoilla nuorista on kaikkein haurain, kaikkein heikoin. Toisaalta haluan myös todeta, hyvät kansanedustajat, että kun talous lähtee myös liikkeelle, niin nimenomaan juuri nuorille, kyllähän myös heille avautuu paljon työmahdollisuuksia. Ja haluan sanoa suomalaisiin koteihin, että näkymää paremmasta on tällä hetkellä jo näköpiirissä. Kiitoksia. Edustaja Tuppurainen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kyllähän työttömyysluvut ovat aivan karmeita. Tämä on yhteiskunnallinen kriisi, tämä on tragedia, mutta ennen kaikkea SDP:lle tässä on kysymys ihmisistä. Työttömänkin ihmisen arvosta. Ihminen ei ole vain tuotannontekijä, vaan ennen kaikkea ihminen. Ja ministeri Marttinen, teidän hallituksenne on luvannut 100 000 uutta työllistä, ja tulostaulu on armoton. Te olette 78 000 jäljessä tästä, miinuksen puolella. Ja SDP on kyllä tarjonnut omia esityksiään tilanteen helpottamiseksi työttömien ihmisten näkökulmasta, muun muassa, että työttömyysturvalla voisi opiskella, kunhan noudattaa omaa työllistymissuunnitelmaa. Olemme esittäneet uusittuja suojaosia työttömyysturvaan ja asumistukeen, ja olemme muun muassa pienyrittäjille esittäneet kotitalousvähennyksen laajentamista hoitoon ja hoivaan, joka tukisi naisyrittäjien pysymistä leivässä. Mutta te esitätte tällekin syksylle työmarkkinatoimina vain irtisanomisen heikentämistä ja lisää määräaikaisia työsuhteita. Tämä on mahdollisimman kaukana tavallisen työttömän suomalaisen arjesta. Ettekö sen sijaan voisi harkita vaikka tätä kotitalousvähennyksen laajentamista hoitoon ja hoivaan? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, herra puhemies. Voi olla, että suuresti kunnioittamaltani edustaja Tuppuraiselta on jäänyt budjettiriihen paperit nyt lukematta. Te otitte esille työttömyysturvalla opiskelun. Sitähän me olemme nimenomaan nyt parantamassa hallituksen päätöksellä. Me olemme ottamassa käyttöön työllistymissetelin nuorten osalta, jotta taas heidän pääsyään työelämään voidaan vastaavasti parantaa. Olemme tekemässä myös muutoksia, joilla nimenomaan pienyrittäjien asemaa vahvistetaan, koska heitä on entistä enemmän ja heidän roolinsa Suomen taloudessa kasvaa jatkuvasti, ja on tärkeää, että heidän eteensä tehdään vastaavasti lisää toimia. Totean myös sen, että tässä edustaja Tuppurainen jättää toteamatta SDP-vaihtoehdon tässä tilanteessa. Te tarjoatte miljardin edestä uusia veronkiristyksiä suomalaisten yrittäjien niskaan, ja voi vaan kysyä tältä salilta, pohtia ääneen, että paljonko luottamusta lisää suomalaisille PK-yrittäjille työllistää ja investoida tässä tilanteessa, jos verotusta kiristetään näin rajulla ja merkittävällä tavalla. Kiitoksia. Edustaja Kaikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Viime kyselytunnilla viikko sitten keskusta nosti tämän työttömyyden teeman esiin, mutta on erittäin tärkeää jatkaa sitä tällä kyselytunnilla, koska tämä asia ei kyllä todellakaan ole loppuun käsitelty. Ei todellakaan. Joka 8. työvoimaan kuuluvista suomalaisista on työttömänä. Joka 8. Se on karmea luku. Tämä koskettaa käytännössä kaikkia suomalaisia, kaikkien lähipiiriä, koko kansaa. On nuorisotyöttömyyttä, on pahenevaa pitkäaikaistyöttömyyttä, jopa akateemista työttömyyttä yhä enemmän. Työttömyyden vakavuuteen nähden siitä keskustellaan ja tehdään aivan liian vähän tässä maassa. Tämänhän sen pääaiheen teidän budjettiriihessä, hyvä hallitus, olisi pitänyt olla. Kun työttömyys on vain pahentunut viimeisen vuodenkin aikana, niin joudun kysymään, pääministeri, teiltä, oletteko omasta mielestänne tehneet nyt riittävästi tälle vakavalle ongelmalle? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kuten viime viikolla totesin, niin työttömyys on meidän suurin haasteemme tällä hetkellä, erityisesti inhimilliseltä taholta, koska kyse on ihmisistä, jotka ovat vailla työtä. Mutta jos jotain tämä hallitus on tehnyt, niin me olemme luoneet edellytyksiä uusien työpaikkojen syntymiselle. Mutta se, mikä se erityinen Suomella on, josta Lindtmankin kysyi, edustaja Lindtman, niin se on tuo Venäjä. Se vaikuttaa massiivisella tavalla meidän talouteemme, turvallisuuden tuntueeseen, siihen, että kotitaloudet eivät ole kuluttaneet. Mutta se, mitä nyt me ollaan näkemässä,
se piristyminen, mikä taloudessa on alkanut, sitä pitää yhdessä tukea. Joka päivä melkein nyt tulee hyviä uutisia. Tänään Suomen Yrittäjien raportti, PK-yrityksillä parhaat näkymät sitten Venäjän hyökkäyssodan alun. Ja kun me nähdään, että kotitaloudet on alkaneet kuluttamaan enemmän, asuntolainoja kysytään enemmän, tilauskirjat ovat meidän viennillä täyttymässä, niin tässä on todella paljon nyt positiivisia merkkejä liikkeellä. Investointeja on startannut ja starttaamassa. Meillä on paljon sellaista osaamista, mitä maailmalla tarvitaan. Ja nyt yhdessä tekemään töitä sen eteen, että me saadaan tämä hyvä kantamaan ja työpaikkoja syntymään. Kiitoksia. Edustaja Virta, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! 2 vuotta sitten kysyin teiltä, että mikä on viestinne niille lapsille ja nuorille, jotka te leikkauksilla työnnätte köyhyyteen. Te vastasitte, että heidän vanhempiensa kannattaa mennä töihin. Se oli jo silloin hölmö vastaus, koska te leikkasitte asumistukea esimerkiksi matalapalkkaisilta yksinhuoltajilta. No siitä on 2 vuotta. 2 vuotta te olette johtaneet tätä maata tilanteeseen, jossa on vähemmän työtä, enemmän köyhyyttä, 27 000 lasta putoaa köyhyyteen. Kysynkin nyt, mikä on teidän viestinne näille perheille? Onko se, että ottakaa päivätyön rinnalle se yötyö? Onko se, että hakekaa vielä vähän enemmän töitä, niin kyllä ahkeruus palkitaan, kun ei ole niitä töitä? Vai onko se, että lapset ja nuoret voivat sitten jotenkin ratkaista sen tilanteen, kun he kasvavat köyhyydessä? Onko se, että ehkä 2 vuoden päästä menee paremmin, kun se on heille arkipäivää tänään, että te olette vieneet heiltä sen mahdollisuuden ostaa lääkkeet, ruoka tai Gore-Tex-kengät talveen? Mikä on vastauksenne lapsille ja nuorille, jotka teidän leikkaustenne takia kasvaa tällä hetkellä köyhissä perheissä? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Hallituksen tavoitteena on se, että onnistuisimme tukemaan vanhempien työllistymistä. Se on keskeisin keino torjua lapsiperheköyhyyttä tässä maassa. Tämä on ollut se viesti. Ja mitä tämän eteen on tehty, niin hallitus on kyllä, ja tämän voi sanoa kyllä tällä salille niin, että varmasti tämän itsekin tiedätte, että hallitus on tehnyt enemmän kuin mikään lähihistorian hallitus sen eteen, että meillä olisi työllistämisen edellytyksiä tässä maassa, että meillä uudistettaisiin työmarkkinoita, jotta me saataisiin työpaikkoja syntymään. Mutta se, mille tämäkään hallitus ei valitettavasti riittävästi voi, on tämä turvallisuustilanne. Se, että meillä on sotaa käyvä naapuri rajan toisella puolella, että meillä on ennätysmäärä epävarmuutta. Se, että meidän talouskaan ei ole meidän puolella, että tulee jatkuvasti huonoja uutisia, niin kuin vaikkapa Trumpin tulliratkaisut, jotka siirsi orastavan kasvun alkamista. Mutta niin kuin pääministeri totesi, meillä on myös merkkejä siitä, että asiat on menossa parempaan suuntaan. Ja tätä uskoa meidän täytyy pystyä myöskin vahvistamaan, koska talous perustuu myöskin luottamukseen. Tämä hallitus on tehnyt uudistuksia, on tehnyt työmarkkinoilla, on tehnyt sosiaaliturvassa, on tehnyt myös monia muita meidän yhteiskuntaa rakenteita uudistavia ratkaisuja. Nyt seuraavana vuonna keskitymme ensi vuoden budjetissa veronkevennysten kautta myöskin suomalaisen ostovoiman vahvistamiseen, ja tätä kautta luomme toivoa meidän lapsiperheille ja meidän lapsillemme. Ja perusopetuksen vahvistaminen Nyt minuutti on käytetty, ministeri. Edustaja Karlsson, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Ministeri Grahn-Laasonen tässä tuo ilmi turvattoman maailmantilanteen, mutta kyllä se on niin, että hallituksen politiikka ja leikkaukset ovat lisänneet suomalaisten turvattomuutta. Lapsiperheköyhyys lisääntyy THL:n tuoreen tutkimuksen mukaan 27 000 lapsella. Hallitus on poistanut yrityksen koulutusvähennyksen ja aikuiskoulutustuki on muistovaan. Pitkäaikaistyöttömien määrä lisääntyy ja se on pelottava tilanne. Pitkäaikaistyöttömäksi joutuneen ihmisen on usein välttämätöntä päivittää omaa osaamistaan tai joskus on pakko opetella kokonaan uusi ammatti. Edustaja Tytti Tuppurainen toi esille SDP:n vaihtoehtoja. Onko hallitus valmis edistämään työllistymistä SDP:n esittämillä keinoilla, muun muassa poistamalla rajoitteet opiskella työttömyysturvalla, kunhan noudattaa henkilökohtaista työllistämissuunnitelmaa? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa herra puhemies. Tässä SDP:n edustajien osalta kannattaa nyt katsoa läpi se paketti, mitä tämä hallitus on päättänyt budjettiriihen yhteydessä. Siellä on todettu selkeästi, että me parannamme työttömyysturvalla opiskelun edellytyksiä, ja haluan muistuttaa myös siitä, että tällä hetkellä jo työttömyysturvalla opiskelun edellytykset ovat jo varsin laajat. Eli jos ajatellaan vaikka kesken jäänyttä tutkintoa, niin on hyvin todennäköistä, että sen saa suorittaa sitten ainakin joltain osin sitten loppuun. Me olemme kyllä
pitäneet yllä järjestelmää, jossa sen oman osaamisen kehittäminen työttömyysaikana on mahdollista. Mitä tulee taas aikuiskoulutustukeen, niin tässä menee nyt ehkä asiat vähän sekaisin. Sehän ei ole ollut aikaisemminkaan työkalu, jolla työttömien osaamista on kehitetty, vaan nimenomaan työelämässä olevien henkilöiden osaamista. Ja tähän meillä on jo käytössä vastaava rajatumpi malli, jossa pyritään siihen, että nämä poissaolot työelämästä ovat taas vastaavasti pienempiä, mutta haluan pitää huolta siitä, että julkisen sektorin tärkeissä tehtävissä toimivat henkilöt voivat kehittää omaa osaamistaan. Se on tälle hallitukselle erittäin tärkeä asia. Kiitoksia. Edustaja Hopsu, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, olemme Euroopan surullista kärkeä. Lähes 20% nuorista on työttöminä. Tämä on hurja määrä. Luku on alle 25-vuotiaiden osalta 6 000 enemmän kuin vuosi takaperin. Jokainen nuori, joka on pitkään ilman työtä, ilman opiskelupaikkaa, ilman mahdollisuutta kuntoutukseen tai työpajan tuomaan tukeen, on syrjäytymisriskissä. Syrjäytyminen ja pitkäaikaistyöttömyyden kustannukset on isoja niin yksilölle kuin yhteiskunnalle. Sen takia aikanaan päätettiin nuorisotakuusta, jossa annettiin 3 kuukauden palvelulupaus nuorille. Heidän pitäisi saada työtä, päästä työllisyyspalveluihin tai opiskelemaan. Nyt tämä ei toteudu. Ja haluaisin kysyä hallitukselta, että tämän yrityksille suunnatun työllistämissetelin lisäksi, niin minkälaista tukea tarjoatte etenkin niille kunnille, joissa asuu paljon nuoria? Tarvitsemme Ohjaamo-palveluita, kesäseteleitä ensimmäisen työpaikan saantiin, ammatillista kuntouttavaa koulutusta, paljon muutakin kuin tämän setelin. Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, herra puhemies, ja kiitoksia edustaja Hopsulle jälleen kerran tärkeästä kysymyksestä. Sen lisäksi, että hallitus on ottamassa käyttöön tämän uuden työllistämissetelin nimenomaan nuorten työllistämisen edistämiseksi, niin meillähän on tällä hetkellä jo, kun työllisyyden kokonaisvastuu on siirtynyt vuoden alusta kuntien ja kaupunkien vastuulle työllisyysalueille, heillähän on tällä hetkellä käytössään hyvin laajasti muita palveluita. On täysin mahdollista jo tällä hetkellä, että vaikka sitten Espoossa voidaan järjestää ohjelmapalveluita, voidaan ottaa käyttöön kesätyöseteliä. Tämä ei vaadi tältä salilta mitään uusia päätöksiä, ei vaadi lainsäädännön muutoksia, vaan tämä vaatii nyt sitä rohkeutta myös kaikilta päättäjiltä alueella huomata se, että nuorten työttömyysjaksot täytyy pystyä katkaisemaan. Kokonaisvastuu asiasta on työllisyysalueella, mutta totta kai käyn jatkuvasti keskustelua joka puolella Suomea tilanteesta ja käymme taas huomenna läpi valtakunnallista tilannetta ja katsomme yhdessä, miten tästä päästään taas kestävästi eteenpäin. Kiitoksia. Edustaja Satonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Työllisyyden taso on täysin kytköksissä talouskasvuun. Sitten kun meillä on talouskasvua, niin meillä lähtee työllisyys paranemaan, ja nyt näyttää siltä, että nämä merkit ovat toteutumassa, kuten täällä pääministeri vetosi muun muassa tähän PK-yritysten barometriin. Sitten toinen tärkeä asia on se, että olennaista on se, että miten työn määrä kehittyy. Täällä usein puhutaan, että viime hallituksen kauden lopulla työllisten määrä oli korkealla tasolla. Tämä paikkansa, mutta tehtyjen työtuntien määrä ei ollut kasvanut enää lainkaan loppuaikana, ja se ratkaisee, että mikä on tehtyjen työtuntien määrä, ja sen takia on tärkeää, että meillä on entistä enemmän ihmisiä myös kokoaikatyössä, jotta tämä kansantalous kestää. Ja sitten sen haluaisin vielä kysyä ministeri Marttiselta, että koska se kaikkein suurin työllistämispotentiaali on niissä PK-yrityksissä ja niiden toimintaedellytyksiä tämän hallituksen aikana on parannettu, mutta uusia parannuksia on tulossa, mitä sellaisia uudistuksia vielä nyt on tulossa, jotka parantavat PK:ssa työllistämismahdollisuuksia ja kohtuullistavat työnantajan riskiä? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia paljon, herra puhemies. On tosiaan niin, että meidän täytyy tunnistaa yhdessä se, että pienten ja keskisuurten yritysten rooli meidän taloudessa ja myös työllisyyden näkökulmasta kasvaa ja on jatkossa entistä vahvempi. Sen vuoksi on perusteltua, että kaikki ne työmarkkinauudistukset, mitä tämä hallitus on vienyt eteenpäin ja tämä sali on päätöksellään säätänyt voimaan, keskittyvät ennen kaikkea suomalaisen PK-yrityskentän tilanteen vahvistamiseksi, koska siellä on eniten myös potentiaalia työllistää lisää ja vaikka tarjota juuri nuorelle uusia työmahdollisuuksia. Otan muutamia nyt vain huomiona. Paikallisen sopimisen laajentaminen, mikä on tehty jo aikaisemmin, ja tänä syksynä tuomme nyt taas esitykset, joilla helpotetaan
henkilöperusteista irtisanomista, takaisinottovelvoite poistuu kokonaan alle 50 henkeä työllistäviltä yrityksiltä ja myös määräaikaisten työsopimusten solmimista tullaan helpottamaan. Ei näitä tehdä, hyvä oppositio, minkään kiusan takia. Näitä tehdään sen takia, että suomalaisilla yrityksillä olisi jatkossa entistä suurempi luottamus omaan tulevaisuuteensa ja jotta he voisivat työllistää ja tarjota työtä yhä useammalle suomalaiselle. Kiitoksia. Edustaja Suhonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Arvoisa hallitus, te leikkasitte työttömiltä, sen piti lisätä työllisyyttä. Te olette toteuttaneet valtavat työelämäuudistukset eli heikennykset, sen piti lisätä työllisyyttä. Te heikennätte työsuhdeturvaa eli helpotatte työntekijän irtisanomista, sen pitäisi teidän mukaan lisätä työllisyyttä, koska työntekijä on hallituksen mielestä valtava riski. Arvoisa hallitus, te lupasitte 100 000 uutta työpaikkaa. Kuinkas kävikään? Meillä on Suomessa ennätystyöttömyys. Arvoisa työministeri Marttinen, henkilö, joka on pitkäaikaistyötön ja etsii töitä, laittoi minulle viestin, jossa toteaa: häpeän ministereitämme, miten he voivat puolustella hallituksen työllistämispolitiikkaa, joka on tuonut ennätyksellisen työttömyyden. Palauttakaa 300 euron suojaosa työttömille. Lainaus päättyy. Arvoisa työministeri, mitä vastaat tälle pitkäaikaistyöttömälle, jolle työtä ei löydy, vaikka kuinka olette häneltä leikanneet? Kiitoksia. Kysymys oli osoitettu työministeri Marttiselle. Olkaa hyvä. Kiitoksia paljon, herra puhemies. Voin edustaja Suhoselle todeta, että vaikka tässä nyt vasta 4. kuukautta hoidan tehtävää, niin kierrän myös erittäin paljon Suomea. Vierailen erikokoisissa yrityksissä, työpaikoilla ja Kajaanissa nyt muun muassa viimeksi elokuussa kävin paikallisessa työllisyyden toimintakeskuksessa tutustumassa ja kävimme juuri keskustelua siitä, että millä tavalla pitkäaikaistyöttömien palvelut toimivat tällä hetkellä Kajaanin alueella ja millaisia muutoksia siellä voidaan tehdä. Nämä kaikki muutokset, mitä tämä hallitus on tekemässä, niin niiden tarkoituksena on juuri laskea sitä työllistämisen kynnystä ja sen kautta taas tarjota yhä useammalle mahdollisuus päästä työelämään. Vastaavasti voidaan kysyä toisinpäin, että montako uutta työpaikkaa suomalaisiin yrityksiin syntyy sillä, että kaikki se työ, mitä tämä hallitus on tehnyt Suomen talouden rakenteiden uudistamiseksi, peruttaisiin. Luulen kyllä, että aika monessa firmassa myöskään tämä ei tuo parempaa näkymää tulevaisuuteen. Me uskomme siihen, että tällä linjalla tulevien vuosien aikana uutta työtä syntyy Suomeen ja se on meidän politiikan keskiössä. Kiitoksia. Edustaja Pekonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Olen omien nuorten aikuisten lasteni kautta seurannut tätä työllisyystilannetta ja kyllähän tämä aika kauhealta näyttää. Vuosi sitten keväällä tai 1,5 vuotta sitten ison kaveriporukan nuorista kaikki olivat töissä. Tänä keväänä samasta porukasta 1 oli töissä. Ja kun katsoin näitä Kanta-Hämeen tilastoja, jossa tilanne ei ole edes maan huonoin, niin vuosi sitten työttömiä alle 25-vuotiaita nuoria oli 800 ja nyt 1 150, ja tämä ei siis ole maan huonoin luku. Tilanne on todellakin huolestuttava, ja toisin kuin pääministeri viime viikolla sanoi, että työllisyys on kääntynyt nousuun, niin tämähän ei pidä paikkaansa. Nuorten työttömien määrä on noussut valtavasti, ja tämä tuntuu aivan todella hirveältä. Arvoisa ministeri, millaisen viestin te haluatte nyt välittää niille nuorille, jotka elävät ilman toivoa työpaikasta juuri nyt? Te olette nostaneet esiin täällä tämän työllistymissetelin, mutta miten se toimii ja millaiset odotukset teillä on? Kuinka moni nuori voi työllistyä tämän setelin turvin? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Herra puhemies, kiitoksia edustaja Pekoselle jälleen kerran tärkeän kysymyksen esille nostamisesta. En pysty vielä tässä kohtaa työllistymissetelin tarkkoja yksityiskohtia avaamaan, sillä me teemme nyt huolellista valmistelutyötä työ- ja elinkeinoministeriössä, mutta lähiaikoina tulen kertomaan laajemmin sitten tämän setelin yksityiskohdista julkisuuteen. Mutta tärkeää on se, että seteli kohdistuu nimenomaan sellaisten nuorten auttamiseen, joiden asema työmarkkinoilla on kaikkein heikoin, kaikkein haurain. Ja silloin palataan juuri siihen peruskysymykseen. Niihin nuoriin, joilla vaikka ei ole ollenkaan peruskoulun jälkeistä tutkintoa. Niihin nuoriin, jotka ovat äärimmäisen vaikean suhdannetilanteen keskellä valmistumisen jälkeen joutuneet suoraan työttömyyskortistoon. Heillä ei ole myöskään työhistoriaa ja ymmärrettävästi taas vastaasti sen ensimmäisen oman alan työpaikan löytymiseen ja etsimiseen tarvitaan myös paljon voimaa. Minun viestini suomalaisille nuorille on se, että me teemme kaikkemme,
jotta voimme auttaa taas heitä pääsemään eteenpäin, työllistymään. Arviomme on se, että puhutaan kuitenkin tuhansista nuorista, jotka tämän työllistymissetelin kautta voivat saada nyt mahdollisuuden päästä takaisin työelämään. Kiitoksia. — Edustaja Bergbom, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Tosiasiahan on se, että Suomi ei ole käytännössä saanut talouskasvua finanssikriisin jälkeen, ja se oli se lähtötilanne, jonka tämä hallitus myöskin peri teidän hallitukselta, teidän velkapommin jäljiltä. Te otitte 4 vuotta velkaa, te jätitte tekemättä kaikki uudistukset, ja sen edessä ollaan. Meillä ei ole sitä iloa, mitä teillä oli, eli työllistää ihmisiä velkarahalla. Meillä ei ole sitä iloa. Sen sijaan hallitus on toteuttanut nytkin puoliväliriihessä ratkaisuja, joilla alennetaan muun muassa lapsiperheiden verotusta, alennetaan työssäkäyvien ihmisten verotusta ja alennetaan yritysten verotusta, jolla pyritään saamaan Suomessa aikaan se tilanne, että yritykset työllistäisivät suomalaisia ihmisiä tulevaisuudessa. Mutta tarkistelin tässä sosiaalidemokraattien vaihtoehtoa tälle vuodelle, kun te olette huolissanne työttömyydestä ja Suomen talouskasvun puutteesta, joka on aito ongelma, olen teidän kanssanne samaa mieltä siitä, niin arvioisitteko, työministeri, miten nämä sosiaalidemokraattien hallitusta suuremmat veronkorotukset edesauttaisivat suomalaisten työllistymistä ja Suomen talouskasvua? Kiitos. Kiitoksia. — Työministeri Marttinen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Edustaja tarttuu jälleen kerran hyvin tärkeän kysymyksen pariin, sillä jos täällä hallitusta arvostelee, haastaa, niin on aivan perusteltua myös katsoa, että minkälaisia lääkkeitä puolue itse tarjoaa tässä tilanteessa. Ja kun on tosiaan fakta niin, että SDP tarjoaa tässä tilanteessa, kun ollaan hauraimman kasvun vaiheessa, jossa me olemme pääsemässä taas vastaavasti kiinni vahvempaan kasvuun, niin teidän lääke suomalaisille yrityksille on rajut veronkiristykset, joka johtaisi suoraan siihen, että näiden pk-yritysten kyvykkyys investoida, työllistää ja kehittää toimintansa Suomessa heikkenisivät merkittävästi. Pidän niitä ylipäänsä äärimmäisen huonosti harkittuina, mutta vielä tässä suhdannetilanteessa todella huonosti harkittuina kokonaisuuksina, ja sen takia tämä hallitus on valinnut toisenlaisen poliittisen linjan. Meidän linja on työntekoon, yrittäjyyteen tukeva linja. Mennään sitten työmarkkinauudistuksiin, veropolitiikkaan tai vaikka normien purkuun. Kiitos. Edustaja Harakka, olkaa hyvä. Kiitos, puhemies. Arvoisa pääministeri, lupasitte 100 000 lisää työllisiä. Aloititte ennätystyöllisyydessä, nyt olette tärvelleet tilaisuuden. Hallitus on kaudellaan hävittänyt noin 100 työllistä joka ikinen päivä, mukaan lukien viikonloput. Sitten 100 vähemmän joka päivä. Suhdanteet ovat vaikeat, mutta ehkä kaikkein haastavin suhdanne on teknologiasuhdanne. Tiedän, että te, arvoisa pääministeri, olette perehtynyt tekoälyyn ja ymmärrätte, miten laaja ja syvällinen vaikutus sillä on suomalaiseen työelämään. Siksi työttömän perheen ahdinkoa saattaa entisestään syventää pelko pitkittyvästä työttömyydestä, koska osaamisvaatimukset ovat monelle ihan kohtuuttomat. Oletteko ehkä valmis toteamaan, että aikuiskoulutustuen lopettaminen ja yritysten koulutusvähennyksen supistaminen oli huonosti ajoitettu juuri tähän tekoälyn ja muun teknologisen haasteen kiihdyttämään kouluttautumisen tarpeeseen? Meidän pitäisi päinvastoin lisätä kouluttautumista. Olisitteko valmiit tarttumaan edustaja Lindtmanin ehdotukseen siitä uudesta koulutustuesta, joka olisi hyvässä suhdanteessa hiukan vaatimattomampi, mutta juuri tällaisessa huonossa suhdanteessa kasvattaisi? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Kiitoksia, herra puhemies. Edustaja Harakka tarttuu erittäin tärkeään aiheeseen ja tiedämme, että olette paljon asiaa myös selittäneet ja käyneet läpi, ja se kyllä kuuluu myös teidän puheenvuoroista läpi. Seuraamme hyvin tarkasti teknologista kehitystä ministeriössä, ja on kuitenkin hyvä muistaa myös kotikatsomoissa, että kyllähän läpi vuosikymmenten myös Suomen taloutta on kohdannut erilaiset myös teknologiset murrokset. Niistä on aina selvitty, ne ovat muuttaneet osaamistarpeita, mihin totta kai täytyy vastata taas koulutuspolitiikalla, täsmäpolitiikalla taas työllisyyspalveluiden osalta, tai vaikka siinä tilanteessa, että jos henkilö on jäänyt työttömäksi, niin pitää huolta siitä, että myös työttömyysturvalla ollessaan pystyy omaa osaamistaan kehittämään. Tätä työtä me olemme tekemässä.
Ja olen tuomassa myöhemmin joko tänä vuonna tai ensi vuoden alussa myös lakipaketin, jolla entisestään laajennetaan työttömyysturvalla opiskelun edellytyksiä. Uskon, että tässä meillä on myös paljon yhteistä tehtävää, koska aihe on vakava ja siihen täytyy tarttua hyvin, hyvin määrätietoisesti. Kiitoksia. Edustaja Viitala, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Työttömiä on tullut tämän hallituksen aikana lisää enemmän kuin Raumalla on asukkaita. Työttömyys on lisääntynyt myös työministerin kotimaakunnassa Satakunnassa jopa maan keskiarvoa enemmän. Heinäkuun tilastojen mukaan Satakunnassa oli avoimia työpaikkoja noin 1 000 ja työttömiä työnhakijoita hieman yli 10 000. Eli jokaista työpaikkaa kohden on noin 10 hakijaa. On selvää, että yhdestä työpaikasta ei silloin riitä kaikille hakijoille, vaikka kuinka palkansaajan asemaa heikennetään. Nyt hallituksen suunnitelmissa on vielä muun muassa potkujen saamisen helpottaminen. Kysynkin, arvoisa ministeri Marttinen, uskotteko tosiaan, että ihmiset työllistyvät palkansaajien asemaa heikentämällä? Ja mitä sanotte nyt niille työttömille, ahkerille työnhakijoille, jotka ei siitä ahkeruudesta huolimatta työpaikkaa saa, koska niitä ei ole tarjolla? Kiitoksia. Ministeri Marttinen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Jos katsomme länsirannikon tilannetta tällä hetkellä, niin voisin luonnehtia asiaa toteamalla näin, että Länsi-Suomessa on tällä hetkellä käynnissä uusi teollistumisen aalto. Edustaja jätti tässä puheenvuorossaan mainitsematta sen, että meillä on tällä hetkellä koko länsirannikolla erittäin mittava määrä teollisia hankkeita liikkeellä. Me olemme nähneet myös sen, että myös Business Finlandin hakemukseen on tullut merkittävä määrä näitä teollisia investointihakemuksia, joiden yhteisarvo on yli 20 miljardia euroa. Hyvät kansanedustajat, tässä tilanteessa siis meidän täytyy vahvistaa entisestään tätä teollista murrosta. Minkä takia? Koska sehän juuri tuo niitä työpaikkoja rakentamiseen, palveluihin ja itse tuotantoon. Sen takia niin luvitusta helpotetaan, tehdään panostuksia tutkimukseen ja tuotekehitystoimintaan ja helpotetaan myös suoralla myös investointituilla näiden hankkeille liikkeelle lähtemistä. Uskon, että edustajan kanssa toivomme kyllä kummatkin, että ympäri maata ja vaikka myös Satakunnassa nämä kaikki hankkeet lähtevät liikkeelle. Kiitoksia. Ledamot Wikström, varsågod. Arvoisa puhemies, värderade talman, on aivan väärin todeta se, että hallitus ei ole tehnyt mitään kasvun vauhdittamiseksi Suomessa. Hallituksella on ollut tehtävänä kääntää 17 vuoden pitkä ajanjakso, jolloin ei ole ollut kasvua. Ja mitä hallitus on nyt tehnyt? Nyt olemme uudistaneet työmarkkinoita, me olemme mahdollistaneet paikallisen sopimisen ja tehneet monia muita uudistuksia, jotta yritykset uskaltaisivat lähteä investoimaan. Mutta aivan kuten tässä pääministeri aiemmin omassa puheenvuorossaan totesi, pakko se on todeta, että tämä turvallisuuspoliittinen tilanne vaikuttaa myöskin kaikkiin yrityksiin, kun he miettivät, miten haluat lähteä tekemään investointeja. Mutta hallitus on tehnyt uudistuksia, joilla on haluttu mahdollistaa se, että tähän maahan uskalletaan lähteä investoimaan. Tänään tuli positiivinen tieto PK-yritysbarometrissa, jonka Suomen Yrittäjät teetti, että kasvunäkymät ovat parempia tällä hetkellä ennen kaikkea pien- ja keskisuurissa yrityksissä. Siksi kysynkin ministeri Puistolta, millä tavalla voisi myöskin huolehtia siitä, että nämä pienet yritykset saisivat rahoitusta pankeilta. Tämä on nyt tällä hetkellä se yksi iso huoli, että pienet yritykset, joissa löytyy innovaatioita, he eivät saa rahoitusta. Kiitoksia. Ministeri Puisto, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tosiaan tämä PK-barometri oli varsin positiivinen, vaikka epävarmuutta oli. Esimerkiksi teollisuudessa uusien tilausten arvo on kasvanut nyt ihan kuukausi kuukaudelta ja on merkittävästi suurempi kuin vuosi sitten. Yritysrahoitus on hyvin relevantti kysymys. Jos ajattelee PK-sektoria, niin noin vähän vajaa neljännes ilmoittaa, että he eivät ole saaneet yritysrahoitusta, vaikka he ovat hakenut tai sitten haluaisi sitä saada. Tarvetta on. Tässä on useita asioita, mikä vaikuttaa, ja kaikkiin niihin tulee puuttua. Sääntelyn kasvaminen ihan finanssikriisistä lähtien, sen ylitulkinta. Näihin pitää puuttua EU-tasolla. Onneksi tätä omnibus-tarkastelua tehdään. Pankkien paikallinen tuntemus on vähentynyt valitettavasti. Yksi digitalisaation ikään kuin huonoista puolista.
myös ne on muuttanut bisnesmalleja, mutta siitä kaikki elinkeinopoliittiset toimet, Finnvera-lain uudistus, jota itse asiassa esittelen 20 minuutin päästä tässä. Siellä suhtaudun hyvin myönteisesti tähän mikrolainarahoitukseen. Se ei ole oma päätökseni, se kaikki niin kuin pääomamarkkinoiden riskirahoituksen kehitys. Kiitoksia. Edustaja Minja Koskela, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Viime keväänä hallitus kokoontui kasvuriiheen. Suomessa onkin kasvanut asunnottomuus, köyhyys ja rikkaiden käteen jäävät tulot. Yksi huolestuttavimmista hallituksen kasvutoimista on kuitenkin työttömyyden kasvu. Te lupasitte 100 000 uutta työpaikkaa, sen sijaan pitkäaikaistyöttömyys on jo lähes 90-luvun laman tasolla. Te syytätte suhdanteita, mutta se ei ole koko totuus. Sote-leikkaukset ovat lisänneet työttömyyttä julkisella sektorilla ja työttömyysturvan suojaosien poisto on vaikeuttanut osa-aikatöiden tekemistä. Vasemmistoliitto on jo pitkään peräänkuuluttanut suojaosien palauttamista ja nyt kun on osoitettu, että suojaosien poisto todella vaikeuttaa työntekoa, niin kysyisin työministeriltä, eikö olisi jo aika korjata virhe ja palauttaa suojaosat? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Itse asiassa näistä suojaosista niin onkin hyvä käydä tätä asiaa läpi. Nimittäin ihan tuoretta tutkittua tietoa Valtiontalouden tutkimuskeskuksesta on tästä aiheesta, jossa todettiin, että siihenkin keskusteluun, mikä tässä salissa on käyty, niin on tullut huojentavaa tietoa siitä, että työttömien osa-aikatyö ei ole romahtanut suojaosien poiston jälkeen. Se, mikä tavoite tällä suojaosien poistolla oli, niin ei itse asiassa sille ei arvioitu olevan työllisyyttä lisäävää vaikutusta, vaan sillä pyrittiin ensisijaisesti julkisen talouden säästöihin. Sanon tämän ihan suoraan. Eli hallitus joutuu tekemään julkisen talouden tasapainottamistoimia ja myös säästötoimia, mistä syystä tämä päätös hallituskauden alussa tehtiin. Ja siinä oli takana myöskin se, mihin entinen työministeri täällä jo viittasikin, se, että me tarvitsemme tähän maahan työllisyyttä lisää, mutta me tarvitsemme myös kokoaikatyötä lisää. Siis sitä, että tehtäisiin täyttä työpäivää. Sen tavoitteena oli nimenomaan se, että kokoaikatyö tulisi yhä useammissa tilanteissa työntekijälle kannattavammaksi. Niin tämä on tämä tausta. Mutta tutkittu tieto tästä asiasta on lisääntynyt, niin toivon, että edustaja myöskin tutustuu tähän. Ja haluan myös todeta teidän puheenvuoron alkuosasta, että mielestäni tähän aiheeseen tulee sarkastinen vitsailu sopii huonosti. Kiitoksia. Ja viimeinen lisäkysymys tähän aiheeseen liittyen. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Joudun kyllä suosittelemaan niin työministerille kuin hallituspuolueiden edustajille hiukan jatkokurssia tähän SDP-vaihtoehdon läpikäymiseen. Pienempi tuloverotus, helpompi arvonlisäverovelvollisuuden kynnyksen aloittaminen, parempi kotitalousvähennys. Meidän vaihtoehdossa nimenomaan näille pienimmille yrittäjille itse asiassa on keveämpi verotus kuin hallituksen mallissa. Mutta puhutaanpa niistä yrittäjistä. Arvoisa työministeri, te tuossa totesitte, että tämä pienyrittäjämäärä on nyt kasvanut suurin piirtein näin. Teidän oma ministeriö työllisyyskatsauksessa keväällä toteaa, että työllisyyden lasku on koostunut osa-aikaisten, määräaikaisten ja yrittäjien määrän vähenemisestä. Eli kun te olette rankaisseet pienyrittäjiä, niin tässä näkyy, että konkurssit on lisännyt, yrittäjän määrä on vähentynyt. No, mennään eteenpäin, mennään niihin keinoihin. Muistan, että viime vaalikaudella silloinen oppositiojohtaja Orpo esitti tällaista superkotitalousvähennystä. Muistaakseni se ajatus oli, että se säästää 300 miljoonaa euroa julkisessa taloudessa ja lisää työllisyyttä. Olisitteko valmis tähän esitykseen tai olisitteko edes valmis parantamaan kotitalousvähennystä hoiva- ja hoitotyön osalta, kuten SDP on esittänyt, pienyrittäjän tilanteen parantamiseksi? Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Itse haluaisin erityisesti tietää tästä edustaja Lindtmanin luettelosta, että paljonkohan se maksaa kokonaisuudessaan. Kuinka paljon se maksaa? Kun tällä hallituksella ei ole sitä autuutta eikä mahdollisuutta, että me voisimme tehdä vain erilaisia toimenpiteitä riippumatta siitä, mikä niiden julkisen talouden kustannus on.
Tämä hallitus on kokonaisuudessaan tehnyt päätökset 10 miljardin toimista, jotka sisältävät suoria menoleikkauksia, pysyviä menoleikkauksia, joista monet ovat hyvin vaikeita ja hankalia. Samaan aikaan me olemme joutuneet tekemään myös veronkiristyksiä. Siitä huolimatta kokonaisveroaste tällä kaudella laskee. Me olemme joutuneet tekemään säästöjä, kyllä, myös sinne kotitalousvähennyksen puolelle. Tässä viitattiin VATTin tekemään tutkimukseen aiemmin, niin VATT on myös aiemmin arvioinut kotitalousvähennystä ja sen työllistävää vaikutusta ja todennut, että se ei ole siinä hirvittävän tehokas. Olen yleisesti ottaen samaa mieltä siitä, että kaikenlainen pienten yrittäjien toiminnan tukeminen erityisesti tällaisessa tilanteessa on äärimmäisen tärkeää. Suurin syy kyllä yrittäjien ahdinkoon on tietenkin se, että meillä ei ole ollut kokonaiskysyntää, se on ollut heikkoa, suuri Kiitoksia hintataso ministeri, nyt ja aika on ylipäätänsä käytetty meidän... ja tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysyjä, edustaja Riipi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Meillä on maassa valtava ongelma. Tavallinen vakituisessa työssä käyvä perhe ei saa pankista lainaa, jos hän haluaa ostaa, remontoida tai rakentaa asunnon kasvukeskusten ulkopuolella. Pankeista on tullut taseenvartijoita, joita ei harvaan asutun alueen tulevaisuus paljon kiinnosta. Karuimmin tämä näkyy meillä Lapissa, jossa elinkeinoelämä kasvaa ympäri maakuntaa, mutta asuntopulasta on tullut yksi kasvun pullonkauloista. Kotikunnassani Sodankylässä, elinvoimaisessa kaivos- ja kasarmikunnassa, kunta on joutunut ottamaan pankin roolin ja on nyt rakentamassa omakotitaloja ihmisille. Kuvitelkaa, omakotitaloja. Eihän tämä näin voi olla. Olemme keskustasta esittäneet esimerkiksi kansallista takausjärjestelmää asian ratkaisemiseksi. Me olemme sitä mieltä, että me tarvitsemme Suomeen asuntoreformin. Arvoisa pääministeri, aikooko hallitus tehdä tilanteelle jotain vai katsoa vain sivusta, kun suurin osa Suomesta autioituu? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, elinkeinoministeri voi ehkä täydentää pankkien osalta tätä, mutta siis tämä ongelma, jota kuvasitte, niin se on ihan todellinen ja tämä on hyvin tiedossa. Pankkien lainanannon vaateet on kiristyneet niin paljon pääosin eurooppalaisen sääntelyn vuoksi, mutta toki myöskin omalla pankkien sääntelyllä, että tämän tyyppisiä tilanteita tulee nyt vastaan liikaa. Ilman muuta me otamme tämän hyvin vakavasti, katsomme, voiko tällä asialle jotain tehdä ja katsotaan, miten voidaan tavallisten ihmisten, joilla asiat on kunnossa, niin helpottaa heidän lainan saantiaan. Tästä täytyy käydä keskusteluja. Mitä yleisesti asuntopolitiikkaa tulee, niin tästä sinänsä käytiin viime kerralla hyvää keskustelua. Haluan vieläkin painottaa sen, että tänä vuonna nämä valtion tukivälineet ovat erittäin korkealla tasolla, jolloin toivottavasti asuntorakentaminen nyt, kun se rakennusalan pahin on takana, lähtee liikkeelle, mutta myöskin ensi vuodesta tulemme huolehtimaan sen, että ne pysyvät hyvinkin korkealla tasolla, ainakin kun tarkastellaan pidemmällä aikavälillä. Me tarvitsemme asuntoja, mutta ne alueelliset erot on iso ongelma. Kiitoksia. Lisäkysymys tästä aiheesta, edustaja Honkonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, me keskustassa todella toivomme, että yhä useampi perhe saisi oman kodin ja toivomme myös, että talous lähtisi Suomessa kasvuun. Pääministeri Orpo, sanoitte eduskunnan kyselytunnilla viikko sitten muun muassa seuraavasti: kesän aikana talous on selkeästi piristynyt ja lähtenyt kasvuun, ja nyt jo nähdään, että työllisyyskehitys on lähtenyt kääntymään parempaan suuntaan. Sitaatti päättyy. Todellisuudessa Suomen talous on viimeisimpien tilastojen ja tietojen mukaan supistunut ja työttömänä on jo noin 340 000 ihmistä. Ja tämän vuoden alussa Suomen bruttokansantuote kehittyi heikoiten koko Euroopan unionissa. Sanoitte, että on surullista, kun keskustassa on kysytty, onko tässä nyt venytetty tosiasioita. Ja meidän mielestämme surullista on se, että Suomen talous on tässä tilanteessa kohta 1990-luvun ennätystasolla työttömyyden osalta. Herääkin kysymys, onko hallituksen tilannekuva taloudesta oikea, kun tällaisia lausuntoja annetaan. Ja haluankin kysyä, arvoisa pääministeri, teiltä, mihin tietoihin ja tosiasioihin perustatte hallituksen nimissä viime viikolla antamanne lausunnot? Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, todellakin totesin, että että on hieman surullista se, että jos ei haluta nähdä mitään hyvää missään,
Ja kun on selkeitä tosiasioita siitä, että taloudessa on ei pelkästään hyviä merkkejä, vaan ihan tosiasioita. Osuuspankin ennusteen mukaan talous kasvaa ensi vuonna 2% luokkaa, ja tänä vuonna osuuspankki sanoo, että talous on kasvussa. Meille kaikille oli pettymys se, että alkuvuosi jäi hyvinkin alhaiseksi. Suurin syy sen takana oli Trumpin kauppapolitiikka, kauppasota oikeastaan. Mutta nyt on aidosti nähty, miten kotitalouksien kulutus on lähtenyt kasvuun. Tämä näkyy pankkien laskelmissa, tilastoista. Me nähdään, miten asuntolainojen kysyntä on lähtenyt käyntiin. Me nähdään, miten investointeja lähtee käyntiin. Nämä ovat tosiasioita. Ja kun sanoin, että työllisyydessä on tapahtunut käänne, niin sen odotetaan nyt ennusteiden perusteella lähtevän parempaan suuntaan ja ensi vuonna jo olevan selkeästi parempi. Nämäkin ovat ennusteita, mutta selkeästi nyt nähdään näitä asioita. Mä kiersin siellä teillekin keskustalaisille hyvin tutuilla seuduilla Kajaanissa, Oulussa, Kokkolassa, Vaasassa. Todella positiivinen, hyvä tunnelma. Kiitoksia. Lisäkysymys tästä aiheesta. Edustaja Lohi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! On todella tärkeää, että yhä useamman suomalaisen perheen haave omasta kodista voisi toteutua. Kyllä. Kuten tässä edustaja Riipin erinomaisessa kysymyksessä tuli ilmi, nyt meillä on suuri ongelma. Moni, joka haaveilee kodista, ei saa lainaa. Ja samaan aikaan meillä uutisoidaan, että Helsingin kaupungin vuokra-asuntoihin ihmisillä ei ole varaa. Ne on tyhjillään, kun ihmisillä ei ole varaa. Jotakinhan tälle pitäisi nyt tehdä, jos Suomessa on tilanne, että meillä ihmisillä ei ole varaa edes omaan asuntoon. Toinen ongelma, joka meillä on samaan aikaan, on se, että PK-sektorin yritykset sanovat, että he eivät saa investointeihin lainaa. Meillähän on tilanne se, että meillä puuttuu nyt semmoinen instrumentti, että kun suomalaisilla, siis väline, että kun suomalaisilla ihmisillä, tavallisilla ihmisillä on nyt pankkitileillä monilla rahaa, ja ne miettii, että mihin tämä kenties sijoitettaisiin, niin me emme pysty ohjaamaan niitä pieniä ja keskisuuria yrityksiä, siis sellaisia, jotka eivät ole pörssiyhtiöissä. Pörssiosakkeita voi ostaa, mutta sitten kun meillä on muita yhtiöitä, jotka ei ole pörssissä, niin miten niiden rahoituksesta voitaisiin huolehtia? Kysyisin arvoisalta ministeriltä, onko hallitus tekemässä tälle asialle jotain? Kiitoksia. Ministeri Puisto, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, osin jo vastasin tähän kysymykseen aikaisemmin, mutta tätä kysymystä varmaan on vaikea painottaa liikaa. Ajattelisin siinä, että Suomessa ja Euroopassa niin me ollaan oltu aika pankkisektori riippuvaisia ensinnäkin. Eli se viittaa siihen, että meidän pitää kehittää myös tämän perinteisen pankkisektorin ulkopuolista sektoria, siis ei perinteinen pankkilainoitus, millä on tietyt vaikeudet. No esimerkiksi kehittämällä sitä pääomasijoitus- ja riskirahoituspuolta ja laajentamalla sitä myös semmoiseen niin kuin ei-perinteiseen riskirahoitustoimintaan, esimerkiksi siellä maaseudulla, missä nämä vakuusongelmat ja myös kannattavuusongelmat ja tietynlaiset niin kuin pankkien arviointiongelmat on myös ehkä haastavimmat, koska niitä tiettyjä tiloja tai varallisuusluokkia, niiden arvottaminen on hankalampaa ja silloin se osa pankeista ei lähde sinne puolelle. Onneksi nämä niin kuin pienemmät pankit lähtee yhä sinne. Mutta tässä on, niin kuin aikaisemmin kuvasin, monenlaista tehtävää, että otetaan koko tämä niin kuin työkalupakki käyttöön tässä. Sitten siellä on ihan konkreettisia ongelmia liittyen esimerkiksi toiminimiyrityksiin, nämä positiiviset luottotietorekisterit, ja siinä me katsotaan, että jo tehtyä ohjeistusta noudatettaisiin. Kiitoksia. Viimeinen lisäkysymys tähän aiheeseen liittyen, edustaja Ovaska, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kyllä huomaa, ministeri Puisto on tainnut osallistua keskustan näihin kasvupäiviin, jossa on tavattu yrittäjiä ympäri Suomen. Siellä on haettu näitä keinoja ja niitä keinoja toivotaan nyt hallitukselta. Meillä todellakin on valitettavasti aika keskittynyt markkina myös tällä finanssialalla ja se nähdään. Ja pankkisäätely, eurooppalainen sääntely vaikuttaa Suomessa. Mutta kun ongelma on käsillä, se koskee sekä tavallista kuluttajaa, joka haluaa ostaa asuntoa tai remontoida. Se ei koske ainoastaan haja-asutusalueita tai syrjäseutuja, se koskee myös kehittyviä kaupunkiseutuja. Ja sitten se koskee yrityselämää ja erityisesti sitä PK-sektoria. Voitaisiko miettiä jonkinlaista mallia siihen, että on se sitten joku rahoitusyhtiöratkaisu tai joku muu, jolla lähdetään vastaamaan näiden yritysten ja kotitalouksien tarpeisiin? Ja toinen on toi ministerin mainitsema maaseutu ja maatalousyrittäjyys. Kyllä siellä erityisesti, jos ajatellaan niitä vakuusvaatimuksia, niin ne on nyt tulleet monella vastaan. Mitä me voimme esimerkiksi siellä tehdä, jotta tilat ja yritykset voisivat investoida tulevaisuuteen? Kiitoksia. Ministeri Puisto, olkaa hyvä. Arvoisa
puhemies! Tämä on tärkeä kysymys ja todellakin pohditaan tätä yhdessä. Ja siinä on, niin kuin olen kuvannut, niin monenlaisia asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Tämä vakuusongelma, se liittyy tietysti kiinteistöjen arvoon oleellisesti ja niiden korjausvelkaan. Jos korjausvelka on esimerkiksi suhteessa korkea, niin eihän silloin siinä saa vakuutta. Tässä on yhtenä esimerkkinä. Mitä tulee taas yritysrahoituksen puolelle, niin 5 minuutin päästä esitteleväni Finnvera-malli uudistaa varsin merkittävästi tätä rahoitusta. Siinä tuodaan esimerkiksi toimialaneutraalisuus Finnveran toimintaan. Eli aikaisemmin siinä on ollut rajoitteita maataloussektorille, myös rakennussektorille, ja nyt näitä rajoitteita puretaan ja sitä tehdään toimialaneutraalia. Ajattelen, että tämä on hyvin merkittävä uudistus. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Tynkkynen, olkaa hyvä. Kiitos puhemies. Tänään käsittelemme eduskunnassa ilmastovuosikertomusta, joka osoittaa selvästi, että Suomi ei ole hiilineutraaliuden mukaisella polulla. Keskellä kesälomakautta hallitus laittoi lausuntokierrokselle keskeiset ilmastopolitiikan suunnitelmansa. Ne puolestaan osoittavat selvästi, että hallitus on nostanut kädet pystyyn eikä edes yritä esittää riittäviä toimia, että ilmastolain mukaiseen hiilineutraaliustavoitteeseen voitaisiin päästä. Hallitusohjelman mukaan kuitenkin hallitus on sitoutunut ilmastolain mukaiseen hiilineutraaliustavoitteeseen. Ja kun te, ministeri Multala, eilen ilmoititte, että hallitus korjaa alueidenkäyttölakia koskevaa esitystä, jotta siitä poistetaan miljardien investointeja estävä tuulijarru, niin oletteko te, ministeri Multala, nyt valmis tarkistamaan myös näitä hallituksen keskeisiä ilmastopolitiikan suunnitelmia lausuntopalautteen perusteella, ja oletteko valmis vahvistamaan niissä esitettyjä toimia? Ja kun vihreät on esittänyt oma hiilineutraaliusmallinsa, niin oletteko valmis tarkastelemaan siinä esitettyjä ratkaisuja ja harkitsemaan myös niitä? Kiitoksia. Ministeri Multala, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kiitos kysymyksestä. Tänään todella eduskunnassa oli julkinen kuuleminen ilmastovuosikertomuksesta, joka katsoo tästä taaksepäin. Hallitus todellakin on valmistellut omat ilmasto- ja energiastrategiamme, ja ne tuodaan eduskuntaan sitten, kun lausuntopalaute on huolella käyty läpi ja myöskin sitten viimeiset viilaukset tehty niihin. On totta, että meillä on merkittäviä haasteita, vaikka toki se on mainittava tässä yhteydessä, että päästöt myös tämän ilmastovuosikertomuksen perusteella vähenevät hyvin päästökauppasektorilla, joka siis tarkoittaa erityisesti energiantuotantoa ja suurta teollisuutta, mutta se, missä meillä on erityisiä haasteita, on tämä maankäyttösektori. Ja se on ollut tämä tilanne jo pidemmän aikaa, ja tämä muutoshan ei ole siis tapahtunut yhtäkkiä. Ja sen vuoksi, koska me tiedämme tämän haasteen mittakaavan ja suuruuden, teemme myös toimia, joita on valmisteltu ennen kaikkea maa- ja metsätalousministeriössä, mutta sen lisäksi haluamme myös tarkempaa tietoa näiden toimien vaikuttavuudesta ja niiden vertailukelpoisuudesta myös EU-tasolla, ja tähän panostamme myös merkittävän lisärahoituksen. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Päivi Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Muuntohuume alfa-PVP eli peukun käyttö on huolestuttavasti yleistynyt. Kesällä sairaaloissa oli satoja käyttäjiä ja jätevesitutkimukset osoittavat ongelman olevan laaja. Tämä huume on erittäin koukuttava, se toimii pieninä pitoisuuksina ja monella eri tavoin käytettynä aiheuttaa vaikeita psykoottisia oireita ja aggressiivista käytöstä. Ja korvaushoitoa tähän ei ole. Ainoa mahdollisuus on täysi irrottautuminen, vieroitus ja kuntoutus. No, hallituksen käynnistämä huumekuolemien vähentämisen ohjelma on nyt erityisen tärkeä. Mutta kysyn ministeriltä, olisiko mahdollista kehittää suostumukseen perustuvaa tahdosta riippumatonta huumevieroitusta, jotta näitä nuoria voitaisiin pelastaa. Ja kun nyt näitä toinen toistaan vaarallisempia muuntohuumeita tulee markkinoille, niin olisiko syytä myös nopeuttaa menettelyä, jolla aine voidaan nimetä viralliseksi huumeeksi, esimerkiksi luomalla lakiin yleisvaarallisen aineen kategoria? Kiitoksia. Ministeri Grahn-Laasonen, olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puhemies ja kiitos kysymyksestä. Tämä aihe on meillä erittäin vahvasti nyt työpöydällä. Tämä peukku eli tämä alfa-PVP-muuntohuume on erittäin koukuttava, erittäin vaarallinen, valitettavasti vie käyttäjiä hyvin nopeasti huonoon kuntoon ja on levinnyt Suomessa nyt voimakkaasti. Meillä on toki huumausainetilanteessa muitakin huolenaiheita parhaillaan. Esimerkiksi työstämme juuri nuorten huumekuolemien estämisohjelmaa, joka on erittäin
tarpeellinen siitä syystä, että viime vuosina meillä on jopa kaksinkertaistunut nuorten huumekuolemat, ja Onnettomuustutkintakeskuksen tutkimuksenkin mukaan niin valitettavasti näistä kuulemista moni olisi ollut estettävissä esimerkiksi tiiviimmällä viranomaisyhteistyöllä ja tiiviimmillä turvaverkoilla. Ja tätä työtä rahoittamaan niin hallitus on varannut ihan merkittävästi lisää, eli yli 10 miljoonaa euroa tähän estämisohjelmaan. Meillä oli viime perjantaina sisäministeri Rantasen kanssa keskustelutilaisuus, missä oli kaikki keskeiset viranomaiset ja asiantuntijat koolla. Ja siellä keskeinen viesti oli se, että jokaisen tahon, joita huumepuolella on tietysti monia, poliisi, tulli ja terveydensuojelun puolella sitten hyvinvointialueet ja monet muut toimijat, niin pitää nyt tehostaa yhdessä näitä toimia. Ja edustajan esittämät keinot on myös meillä nyt arvioitavana. Kiitos. Kiitoksia. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty.